Älä ajattele yksin, koska et ole koskaan yksin. Älä ajattele sitä, miten voit korjata kaiken ajattelemalla oikein. Mielenterveyteen liittyen saattaa olla ajatus siitä, että se olisi kuin jokin logiikkapeli. Minulla on väärä ajatus, joka johtaa väärään lopputulokseen. Tämä on siis minun vikani. Me kaikki virtaamme tässä maailmassa muiden mukana. Sinä et ajattele, vaan me ajattelemme. Kuinka paljon elämässäsi luet ja kuulet muiden ajatuksia? Keiden ajatuksia luet ja kuulet? Oletko oikeasti niin naivi, että kokisit päämääräisen itseytesi määrittäjän olevan juuri sinä? Oikeasti. Eksternalismi on ajatus filosofiassa siitä, että mielemme sijaitsee myös aivojen ulkopuolella. Kyse ei ole nyt taikauskoisesta huuhaasta, vaan asiasta, jonka ymmärtää heti esimerkin avulla. Mitä jos joku menettäisi muistinsa aina ennen uuden päivän alkua ja kirjoittaisi edellisen päivän muistot muistivihkoon? Hänen muistinsa ei silloin ole aivoissa, vaan tässä vihkossa. Voisimmeko kohdella tätä vihkoa samalla arvokkuudella kuin jonkun muistoja? Kuinka herkästi heittäisimme tämmöisen roskiin tietäessämme tämän? Kenties käyt keskustelua parhaan ystäväsi kanssa. Hän kertoo sinulle jotain, mitä et ole koskaan tajunnut itsestäsi. Olet kuulemma ihana ihminen, joka auttaa häntä aina vaikeimpina aikoina eteenpäin. Hän määritti sinua tavalla, jonka jälkeen koet itsesi eri tavalla. Hän virtaa kanssasi ja lähempänä kuin muut. Meillä on tietenkin se yksilö tämän kaiken keskellä, ja mä en millään tavalla kiistä, etteikö konkreettisesti kaikkien aivojen toiminta tietenkin tapahdu aivoissa. Kuitenkin näin redusoitu näkemys meistä ihmisinä ei tarjoa meille vastauksia niihin kysymyksiin, mitä meillä on itsemme suhteen. Jos elät maailmassa solipsistisesti, niin kuin olisit ainoa ihminen tässä maailmassa, et vain kiistä jotain, minkä itsekin tiedät pitävän paikkansa, vaan riistät itseltäsi avaimet moniin lukkoihin ajatuksissasi. Kuinka monesti olet pitänyt jotain pulmaa pääsi sisällä haluten ratkaista sen itse, vaikka heti sanoessasi sen ääneen huomaatte toisen kanssa heti oikean vastauksen. Menkää ja eläkää yhdessä, pyydän, sillä muiden kanssa minäkin löysin merkityksen elämääni, jonka olin itseltäni riistänyt olemalla väkisin yksin syyttä. Mieti, minkälaista henkilöä muut sinusta rakentavat. Mitä he näkevät sinussa? Onko se, mitä he näkevät, jotain sellaista, mitä itse haluat olla? Kysy ja keskustele itsestäsi muiden kanssa. Jos jätät sen vain omaksi tehtäväksi, niin tiedät itsekin, kuinka yksipuolinen kuva siitä omasta kuvasta tulee. Nyt kun on saatu vähän tää tunteellisempi keskustelu tai mun aloitus täältä pois, niin voidaan puhua vähän vielä normaalimmin ja vapaammin tässä. Vaikka mä yritän herättää tunteita ja mä yritän saada teidät kaikki mukaan, niin mä haluan vähän välillä tuoda myös tämmöstä ehkä vähän vapaampaakin puhetta näihin, koska mulla tulee itselläni vähän vaikea olo, jos mä kuulen itseäni puhumassa silleen, ja löydä oma itsesi ja virtaa yhdessä muiden kanssa. Mutta se on kuitenkin semmoinen, mitä mä oikeasti tarkoitan ihan tosissani. Tämä puoli, mikä on meissä kaikissa ihmisissä, on se, että me ollaan siis ihan oikeasti kaikki yhdessä täällä. Me ei tehdä mitään yksin. Me ollaan solidaarisia ihmisinä aina. Tietenkin se nyt vähän vaihtelee jollakin, että mitä kohtaan ollaan solidaarisempia ja mitä ei.
mutta yhteistyö on kuitenkin semmoinen todella tehokas työkalu, mitä meidän oikeasti pitää käyttää. Ja se työkalu soveltuu ihan kaikkeen. Ja yksi, mistä harvemmin puhutaan, on se, että miten paljon me voidaan saada myös parempaa omaa kuvaa siitä, että mitä me ollaan, mitä me halutaan tehdä ja mitä ehkä meidän pitäisi löytää merkitystä siihen meidän omaan elämään. Mua ärsyttää hirveän paljon se, että tosi paljon self-helpistä ja kaikesta muusta tämmöisestä, niin on sellaista, missä jotenkin tuodaan vaan esille sitä yksilöä silleen, että no kirjoita itsellesi, mitä haluat tehdä ja tee tätä ja sinä voit löytää vastauksia ja sulje pois kaikki ikävällä tavalla olevat ihmiset. Semmoinen just mitä mä puhuin aikaisemmin, solipsistinen tapa, semmoinen tosi omituinen, että on suljettu kaikki ulkopuolelle ja itse ollaan se kaiken määrittäjä. Tämä on siis todella vahva ideologinen kanta. Ja siis tämä munkin kanta on ideologinen. Mutta se, mikä näissä pitää muistaa, on se, että sä et voi löytää tämmöisestä merkityksen löytämisestä jotain epäideologista kantaa, koska se ei yksinkertaisesti mahdollista. Kaikilla meillä on joku arvomaailma. Meillä kaikilla on jotain arvoja. Ja poliittiset ideologiat on aina näiden arvomaailmojen jatketta. Ja ne myös vaikuttaa siihen, että minkälainen kuva meillä on maailmasta. Tietenkin mä myös tiedostan sen, että on olemassa oikeasti yksinäisiä ihmisiä. Kaikilla ei ole kavereita. Ja jotkut ovat omaksuneet niin vahvasti maskuliinisuuden kulttuurista sen, että omista tunteistaan ei voi puhua. Ja se on tosi ikävä asia. Mutta jos niistä pystyy puhumaan, niin se avaa niin paljon enemmän sullekin välineitä siihen itsetietoisuuteen. Siihen, että sä tiedät itsestäsi jotain ja sä ymmärrät, miksi sä toimit tietyllä tavalla. Joten, mä en voi tietenkään sanoa nyt tälleen, että näin sä saat ystäviä, näin sä saat kaikkia ihmisiä ja tässä on sitten kaikki asiat korjattu. Mä en ole semmonen mikään messias. Mä en ole nyt se Peterson, joka sanoo sulle, että siivoo huoneesi ja sen jälkeen sä oot onnellinen. Mutta se, mitä mä sanon, on se, että se on ainakin se pyrkimys, mitä kannattaa olla. Se pyrkimys, että oikeasti elää muiden kanssa. Ja yksi tapa, mikä ainakin monesti on lukkona ja esteelle tälle, on ihmiskunnan vihaaminen, ihmisviha, semmoinen misantropia. Se on se lukko tälle asialle. Ja sitä ei kannata missään nimessä ylläpitää. Eikä mitään vihaa, mitään muutakaan väestöä, ryhmittymää, mitä tahansa kohtaan. Mulla olisi ollut paljon hyviä naisia ystävänä. Mut mun naisviha esti sen. Ja se teki musta yksinäisemmän. Joten mitä mä sanon tähän loppuun, niin on se, jos sä haluat oikeasti kokea olosi vähemmän yksinäisenä, niin kannattaa rakastaa ihmiskuntaa sen kaikessa epätäydellisyydessään. Meni silti siirroppiseksi, mutta ei se mitään, mä nyt vaan oon. Antakaa anteeksi, mä lopetan tämän videon nyt tähän, koska sit tästä tulee vaan tällaista.